No niin, tänään avataan paketteja. Tuolla on 1050 FIFA pointsia. Ja nyt avataan näitä gold-paketteja. Onko siellä mitään ihmaa? Ei siellä ole. On 15 000 pakettia. Avataan lopuksi yksi semmonen 15 000 paketti. Aloitetaan nyt vaan tästä. Mitä tulee? Jotain hyvää. Saatiin Hut. Lustiger. Vetuger. Ideu. Jotain ja Hut. Mitäs täällä on vielä? RBB. No. Laitetaan. Ei kuikselta. Otetaan kaikkea klubbiin. Noin. Sitten takapaketti. Mitä tulee? Siinä on Higuani paketin kannassa ja skipataan. Cahill tulee. 81 rating, 74 pace, 52 shot, 52 pass. Ihan hyvä. No tommosta. Ihan hyvä. On se Cahill ihan hyvä. Otetaan kaikki klubbi. Noin. Taas semmonen Eden Hazard-paketin kannessa. Ja sieltä tulee Walker. Tää on tosi nopea tommonen laitapakki. Mikä puoli se nyt oli? Oikeapuolilainen laitapakki on kyllä tosi nopea. 91 pace. Diego Guillermo Varone. Tämmöstä tulee. Ja laitetaan klubbiin kaikki. Sitten avataan vaan uusi paketti. Ei näille. Noin. Ja sieltä tulee, kuka sieltä tulee? Higuani-paketin kanssa ja nyt ei skipata. Sieltä tulee Hövedes. Puolustaja. Hevon, peppari. Joo. Palloja tulee. Apua ei kuiksella. Paketti vetää vaan kaikki. Avataan vielä yksi tommonen Predium Gold Pack ja sit avataan tommonen 15 000 kolikon pack. Noin. Ja siellä on David Alba. Paketin kannassa, että tätä ei skipata. Ei tullut Rare-pelaajaa. Rodrigo Smith ja Defacre. Stadia. Laitetaan klubbiin nyt tän. Viimeisenä tuommoinen 15 000 kolikon päkki. Ja tämä lopetetaan. Tämä on viimeinen päkki. David Alba paketin kännessä. Ja sieltä tulee Jose Fonte. Apua, miksi tää ei liikaa? Noin. Jose Fonte. Joo. 1000 coinsia vielä. Noin. Ja tämmönen paketti avasi oli tällä kertaa. Ei tullut mitään kovin ihmeellisiä pelaajia. Mutta eiköhän nähdä ensi kerralla. Eli hei hei.